Moi kaikki! Mä lupasin tehdä teille tämmöisen pienen meikkivideon liittyen tähän Maybellinin yhteistyökampikseen. Ja nyt olisi siis tänään tarkoitus esitellä tämmönen ihan supersimppeli päivämeikki näillä Maybellinin tuotteilla. Maybelline Dream Wonder Nude meikkivoide on aika tällainen nestemäinen koostumukseltaan ja se levitetään sillä tavoin, että ravistetaan ensin tätä pulloa hiukan, jotta se sekoittuu kunnolla ja sen jälkeen tällä tippa-applikaattorilla levitetään muutama pisara tuohon kämmen selälle, josta sitä on sitten helppo annostella sormiin. Tällä meikkivoiteella on helppo annostella, haluaako peittävämpää vai kevyempää lopputulosta. Yksi levityskerros takaa tommosen aika kevyen meikin, mutta jos tuntuu, että johonkin kohtaan tarvitaan enemmän peittoa, niin sitten tätä voi helposti kerrostaa. Jos tuntuu, että jossain kohtaa, joka kaipaa lisää peittämistä, esimerkiksi tummat silmälaukset tai ihossa on pieniä epäpuhtauksia, niin siihen tehtävään toimii mainiosti tämä Dream Lumi Touch peitekynä, jossa on vähän tämmöisiä valoa taittavia ominaisuuksia. Eli mä itse teen usein sillä lailla, että mä töpöttelen tommoset pienet pisteet niihin kohtiin, joissa sitä peittoa kaipataan, ja sitten levitän sen lopulta sormilla. Sen jälkeen levitän aurinkopuuterin, pyöräytän tommosen ison siveltimeen vähän puuteria ja laitan sitä ensin tonne vähän ohimoille ja sitten tähän poskipäille ja nenänpäähän. Sen jälkeen levitän poskipunan, josta mulla on käytössä tämmönen Dream Touch Blush voidemainen poskipuna ja tästä sävy 5. Otan vähän sormenpäihin voidemaista poskipunaa ja pyörittelen se tuohon poskipään korkeammalle kohdalle. Jos tuntuu vaikealta löytää sitä oikeaa kohtaa, niin se auttaa, kun vähän hymyilee, niin se poskipää nousee juuri se oikea kohta siitä esille. Poskipunan levitystekniikoitahan on useita. Mä itse tykkään tämmöisestä tyttömäisestä tyylistä, jossa se on vähän tommoinen pyöreä tämä levitysmuoto. Sen jälkeen taivutan ripset ja levitän ripsivärin. Tässä meikissä mulla on käytössä Maybelline Lash Sensational Mascara, jossa on tämmönen kaareva harja. Jättää tosi tuuhean lopputuloksen, eli tulee aika tommonen jopa vähän tekoripsimäinen vaikutelma. Ja viimeisenä sipaisen vain huuliin vähän tätä Baby Lips huulirasvaa. Ja siinä se nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan oli. Suosin yleensä itse arjessa tosi tällaista luonnollista päivämeikkiä. Eli oikeastaan aika tämmöisillä yksinkertaisilla tuotteilla syntyy mun perusmeikki. Usein käytän sitten siinä vielä lisänä irtopuuteria vähän kiinnittämisestä meikkiä paikoilleen, mutta tämän Maybelline Dream Wonder Nude meikkivoiteen kanssa mä en oikeastaan edes koe tarvetta sille, koska tää jättää aika semmoisen mattaisen lopputuloksen. Hyvin kuuloisa ja kaunis lopputulos mun mielestä. Oman sävyn valinta oli tämän kyseisen tuotteen kanssa aika helppoa, koska mulla on niin vaalea iho, että se oli ihan selvää, että se on tää kaikkein vaalein sävy, Ivory. Mulla on joskus jopa sellaista ongelmaa, että meikkivoiteesta ei löydy tarpeeksi vaaleita sävyä mun iholle, mutta tää oli mun mielestä ihan tosi nätti myös tämmöisellä vaalealla iholla. Olisi hauska kuulla, että mitä tykkäsitte videosta ja jos haluatte ehkä mahdollisesti nähdä tällaisia vielä lisääkin jatkossa, eli käykää kommentoimassa kommenttiboksissa. Heippa!